Tervetuloa uuden opiskelijan digikurssille. Olet varmaan jo huomannut, että tietokoneet ovat yleistyneet opiskelussa. Tietokoneen käyttö voi olla joskus haasteellista, mutta ei hätää. Sitä varten meillä on digikurssi. Kurssi suoritetaan Moodle-nimisessä verkko-oppimisympäristössä ja se jakautuu moneen eri aihealueeseen, josta jokainen pitää sisällään tietoa, tehtäviä ja harjoituksia. Lisäksi jokaisesta aihealueesta löydät Opin lisää-osion, johon on koottu hyödyllisiä linkkejä muille sivuille, joissa voit harjoitella lisää ja syventää digitietojasi. Kurssilta löydät myös keskustelualueita, joissa voit keskustella kurssin eri aihealueisiin liittyvistä aiheista. Digikurssilla opiskelet itsenäisesti tai vaikka kaverin kanssa. Saat myös itse pohtia ja arvioida työskentelyäsi, oppimistasi ja osaamistasi ja asettaa itsellesi uusia tavoitteita. Jokaisesta aihealueesta löydät itsearviointiosuuden, jossa voit arvioida omaa osaamistasi kussakin osiossa. Toivomme, että kurssi innostaa sinua oppimaan lisää tietotekniikkaan ja tiedonhallintaan liittyviä taitoja. Voit suorittaa kurssin missä järjestyksessä haluat. Oman edistymisen seurantaa auttaa, kun ruksaat tehtävät suoritetuiksi, kun tunnet osaavasi ne. Aloita kurssin suorittaminen vastaamalla alkukyselyyn. Millaiseksi tietotekniikan käyttäjäksi koit itsesi? Sitten voitkin aloittaa opiskelun. Käytyäsi koko kurssin sisällön läpi, tee lopputesti, jossa testaat tietojasi kaikista digikurssin aiheista. Lopuksi anna palautetta kurssista ja sen suorittamisesta meille ja itsellesi. Voit myös kertoa, miten kurssia voitaisiin jatkossa kehittää. Kurssin suorittamisen pääset aloittamaan kirjautumalla Moodleen omilla tunnuksillasi ja lisäämällä itsesi kurssialueelle. Muista kirjautua sisään aina kurssia suorittaessasi, sillä muuten suorituksesi eivät tallennu. Mukavaa digikurssia!